Hei! Tässä videossa kerron teille jälleen katsojien kokemia kauhutarinoita. Minulle voi lähettää kauhutarinoita osoitteeseen dodosorso@gmail.com. Luen näitä tarinoita säännöllisen epäsäännöllisesti. Kannattaa tarkistaa osoite videon kuvauksesta. Mikä ei pidä tulevasta videosta ja haluat jotenkin tukea kanavani toimintaa, niin paras tapa tehdä se on tilata kanava ja tykätä videosta. Tämä auttaa kanavani valtavasti. Etkä myöskään tilaajana missaa yhtäkään videota. Sitten ei muuta kuin laittakaa valot pois ja nauttikaa tarinoista. Ensimmäinen tarina. Olin toipumassa masennuksesta ja aloittamassa kuntoutumiseen liittyvän harjoittelun. Elin Kelan rahoilla, jotka ovat tunnetusti hyvin pieniä. Kysyin tuttaviltani, jos voisin tehdä heille jotain pieniä askareita ja tienata näin muutaman kympin, vaikka koirien ulkoiluttamista tai siivousta. Eräs tuttavani tutustutti minut erääseen sirpaan. Yksityisyyttä varjellakseni olen muuttanut henkilöiden nimet. Kirjoitan myös tarinaa salanimellä. Sirpalla ja hänen miehellään Kemalilla oli ravintola, jossa voisin tehdä pieniä, avustavia tehtäviä. He maksaisivat pimeästi. Epäröin hieman, mutta Sirpa vakuutti minut siitä, etten tule jäämään kiinni. Aloitin työt ravintolassa. Tiskasin, pilkoin vihanneksia ja tein muita pienimuotoisia tehtäviä, joista sain hieman palkkaa. Ravintolassa työskenteli Kemalin ja Sirpan lisäksi myös Muhammed ja Mustafa. Nimistä varmaan voitte päätellä, että nämä miehet tulivat Lähi-idästä. Tässä vaiheessa kerron, että en ole rasisti, eikä minulla ole ennakkoluuloja ulkomaalaisia kohtaan. Ei edes tämän tapahtuman jälkeen. Eniten huomiota sain Mustafalta. Jos joskus piipahdin ravintolaan kahville ollessani asioimassa kaupungilla, Mustafa tuli juttelemaan ja tarjosi ruokaa. Hän ei koskaan ottanut mitään maksua ruuasta tai kahvista. Kerran tulin ravintolaan nauttimaan muutaman drinkin alkavan viikonlopun kunniaksi. Töissä olivat Kemal, Mustafa ja Muhammed. Tilasin oluen. Kun sain oluen juotua, Kemal tarjosi minulle punaviiniä ja ruokaa. Tarjoulu oli ylenpalttista, mutta ajattelin sen kuluvan heidän kulttuuriinsa. Olin syönyt todella huonosti koko päivän ja alkoholi meni nopeasti päähän. Oksensin vessassa. Mustafa tuli hakemaan minut vessasta. Hän kysyi, onko kaikki hyvin. Vastasin, että olin vain juonut liikaa. Mustafa ja Kemal juttelivat jotain omalla kielellään. Keskustelun jälkeen Mustafa sai lähteä töissä taluttamaan minua kotiin. En asunut kaukana. Kodissani Mustafa auttoi minut sänkyyn, toivotti hyvää yötä ja lähti. Seuraavana päivänä heräsin 3 aikaan siihen, että joku soittaa ovikelloani. Talossani myytiin juorujen mukaan huumeita ja ajattelin jonkun huumehörhön painelvan nappeja huvikseen. Näin oli käynyt aiemminkin. Soittelu jatkui ja aloin jo hermostua. Heitin hupparin päälleni ja lähdin alaovelle. Siellä seisoi Mustafa. Mustafa sanoi, että hän tuli katsomaan, olenko kunnossa. Sanoin olevani kunnossa ja kysyin kohteliaasti, haluaako hän kupillisen kahvia. Mustafa sanoi haluavansa. Hän tuli asuntooni ja juttelimme niitä näitä. Kahvittelun lomassa Mustafa kysyi, haluanko tulla hänen luokseen. Hänen autonsa oli parkissa lähikaupan pihassa. Se oli siellä siksi, koska taloni parkkipaikat oli varattu vain asukkaille. Vaihdoin vessassa vaatteet ja lähdimme Mustafan kanssa autolle. Mustafan auto oli hieno katumaasturi Bemari. Mietin, kuinka ravintolatyöntekijällä on varaa tuollaiseen autoon. Astuin sisään apukuskin paikalle. Kiinnittäessäni turvavyön
Mustafa otti minua kädestä kiinni. Ihmettelin, mutta ajattelin sen olevan osa heidän kulttuuriaan. Ajoimme jonkin matkaa kaupunkini rivitaloalueelle. Saavuttuamme erään asunnon pihaan, Mustafa viittoi minua tulemaan ulos autosta. Kävelimme yhden asunnon ovelle. Ovessa luki Sirpan ja Kemalin nimi. Kysyin, miksi olemme heidän asunnollaan. Mustafa sanoi, että käymme ensin heidän luonaan, ennen kuin menemme hänen luokseen. Ovi avautui, ja näin Kemalin istuvan keittiön pöydän ääressä. Otin kengät pois jalasta, suomalaiseen tapaan. Olin istumassa pöydän ääreen Kemalin seuraksi, kun näin ruumispussit makuuhuoneessa, avoinna. En jäänyt selvittämään, miksi pussit olivat siellä, vaan säntäsin ulos asunnosta. En edes pukenut kenkiä jalkaani, vaan otin ne kainalooni. Huusin apua. Kukaan talossa olleista ei lähtenyt perääni. Yhdellä asunnon takapihalla ystävällisen näköinen mummo joi kahvia ja kysyi, miksi huusin. Anelin häntä ottamaan minut sisään. Mummo avasi oven minulle. Sisällä kerroin, mitä olin nähnyt Sirpan ja Kemalin asunnolla. Mummo näytti huolestuneelta. Hän sanoi, että oli ihmetellyt naapurinsa kalliita autoja ja muuten hulppeaa elämää ulkomaan matkoineen. Soitin mummon luota poliisit. Poliisit tulivat ja veivät Kemalin, Sirpan ja Mustafan mukanaan. Kukaan heistä ei tehnyt vastarintaa kiinni otettaessa. Pian tapahtuman jälkeen ravintola suljettiin, enkä kuullut Sirpasta, Kemalista enkä Mustafasta mitään sen jälkeen. Toinen tarina. Tämä tapahtui 2000-luvun alussa, kun olin perheeni kanssa viettämässä viikonloppua mökillämme. Mukana oli myös serkkuni vanhempineen. Illalla vanhemmat lähtivät paikalliseen baariin, ja me lapset jäimme mökin yläkertaan nukkumaan. Olin tuolloin 12-vuotias, ja siskoni ja serkkuni 7-vuotiaita. Yöllä heräsin siihen, että ulkoa, mökin portailta, kuului hitaita askelia, ja hetken päästä kuulin ulko-oven kahvan narinaa, kun sitä käännettiin hitaasti alaspäin. Mökin ovi oli lukossa, eikä tuntematon vierailija päässyt sisään. Jähmetyin paikoilleni, mutta jotenkin ajattelin, että minun vanhimpana täytyy olla rohkein ja pelottomin. Siskoni ja serkkuni kuitenkin nukkuivat sikeästi, enkä kuullut enää askelia tai muita ääniä, ja jossain vaiheessa nukahdin uudestaan. Aamulla herättyäni menin ensi töikseni kokeilemaan oven kahvaa. Halusin tietää, kuuluuko siitä todella sellainen narina, ja kuuluihan siitä, kun sitä oikein hitaasti käänsi. Tämä todisti sen, etten ollut kuvitellut tapahtumaa, enkä nähnyt unta, vaan siellä todella kävi yöllä joku. Äiti ei oikein uskonut tapahtunutta, eikä varmaan usko tänäkään päivänä. Mökki ei sijaitse korvessa, vaan lähintä asutusta on noin 500 metrin päässä, eikä valtatiekään kulje kaukana. Lähiasutus on tuttua vanhemmilleni. Itselleni on jäänyt mysteeriksi, kuka mökillä kävi. Murtovaras olisi ehkä tullut ryminällä, lukosta välittämättä. Jäljelle jää joku lähellä asuvista, tutuista ihmisistä. Mutta mitä asiaa heillä olisi sinne varhaisella aamuyöllä, kun olivat muutenkin aina tervetulleita vierailemaan siellä, kun olimme itse paikalla. En myöskään kuullut mitään auton ääniä, joten tyypin täytyi tulla jalkaisin vähintään palan matkaa mökkitietä. Pelkäsin kuitenkin sen verran, etten uskaltanut nousta kurkkimaan yläkerran ikkunoista, saatikka mennä alakertaan.
kolmas tarina. Tästä on muutama vuosi aikaa, kun tämä tapahtui. Syksy oli jo pitkällä tämän tapahtuman aikaan. Asuin poikani kanssa kahdestaan isossa omakotitalossa. Meillä on eteinen heti kun tullaan sisälle, josta pääsee keittiöön, ja kun kulkee suoraan, pääsee kellariin, missä meillä on puuhuone, pannuhuone ja sauna. Nämä ovat olennaisia tietoja jutun edetessä. Eräänä syksyisenä päivänä oltiin oltu sukulaisia tapaamassa, ja samalla reissulla tuotiin minun äitini meille. Meillä on puuhella, ja äitini rupesi keittämään marjoja sillä välin, kun menin pojan kanssa saunaan. Poika oli sen ikäinen, että kylpi siihen aikaan ammeessa. Jossain vaiheessa aloin pesemään poikaa, ja silloin kuulin pienen kolahduksen, ihan kuin ovi olisi paukutettu kiinni pannuhuoneeseen mentäessä. Luulin jo kuvitelleeni koko asian, mutta silloin poikani kysyi, että kuka tuli saunaan. Hämilläni vastasin, että jospa mummu on käynyt pannuhuoneessa. Kun olimme valmiit ja poistuneet saunasta, niin kysyin mummulta asiasta, ja mummu kertoi, että oli ollut keittiössä koko ajan, etteivät marjat kiehu pohjaan. Kukaan ulkopuolinenkaan se ei olisi voinut olla, sillä keittiöstä näkee suoraan eteiseen. Ja äitini olisi huomannut, jos joku olisi tullut saunaa kohti. Jossain vaiheessa myös äitini meni saunaan. Ja siellä tullessaan hän kysyi, olinko minä käynyt pannuhuoneessa, koska hän oli ollut kuulevinaan niin, ollessaan saunassa. Minä taas olin ollut koko ajan pojan kanssa katsomassa TV:tä. Meillä on kissoja, mutta ne ovat niin pieniä, että ne eivät olisi voineet aiheuttaa noita ääniä. Meillä on myös palo-ovet, joita pidetään aina lukossa, ja niissä lähtee myös niin kova ääni, että olisimme kuulleet niiden avautumisen saunaan. Välillä mietin, mikä nuo askeleet portaissa aiheutti. Kiitos videon katsomisesta. Mikäli pidit siitä, niin tilaathan kanavan ja tykkäät videosta. Tämä auttaa kanavani valtavasti. Voit myös ehdottaa kauhutarina-aiheita kommentteihin. Ja niitä omia tarinoita voi lähettää osoitteeseen dodosorso@gmail.com. Osoite löytyy videon kuvauksesta. Sitten ei muuta kuin moi moi ja nähdään taas seuraavalla kerralla.